No niin, nyt kun olemme vihdoin kaikki paikalla, aloitetaan. Luen teille otteita testamentista. On tullut aika kertoa viimeinen tahtoni. Kaikissa sieluni ja ruumiini voimissa minä, Jaakko Korhonen, olen päättänyt, että omaisuuteni jaetaan seuraavin ohjein jäljellä oleville sukulaisilleni. Ensimmäiseksi tyttäreni Kaarina Korhonen Heikkilä. Jätän sinulle kotitaloni, tutkimuslaboratorioni ja kaiken niiden irtaimiston. Kaikki omistamani osakkeet ja säästötilini sisällön jätän nuoremman veljeni pojille, Sami ja Tomi Korhoselle. Sitten viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, rakkaalle pojantyttärelleni Eveliina Korhoselle jätän tallelokeroni koko sisällön. Se toivoakseni auttaa sinua löytämään suunnan elämässäsi. Helsingissä 30. toukokuuta 2020, Jaakko Korhonen.
Shalom. Oot sä kotona? Joo. Nähdään sohvalla. 15 minsaa. No mitä? Katon noilla. Miksi? No, kato nyt vaan. Okei. Katottu. No kato uudestaan. Vaikka johonkin, missä on ihmisiä. Okei. Mitä sä näet? No tuolla aukiolo jäätelökiska. Mitä muuta? Siellä on joku tyttö. Nyt se myyjä tekee sille pallon. Ja nyt? Kato sinne ilman niitä kiikareita. Ei näy enää sitä tyttöä. Ei kun on se siellä. Mihin se tyttö hävisi? Mitä nää oikein tekee? Nää näyttää ihan väärin. Tavallaan. Hirveä nälkä. Mentäisikö vaikka pizzalle? No, eiks mieluummin haettais pizzat tänne ja bisset? No, kyllä mä oikeastaan näkisin, että me syödään ne pizzat tuolla Terdellä. Siis mitä Okei, tuolla puistossa näkyy nyt hevonen. Ja tuolla on... Onks toi Pepe Wilberg? Wow! Tosta meni nyt rekka ohi. Ja nyt ei mitään. Onko se siis tasan tunti? Joo. Onko siinä mitään säätöä? Ei. Kai. Mieti mitä kaikkea me voitais tehdä. Noi kiikarit on niinku supervoimat. Me pystytään hallitsemaan tulevaisuutta. Me voitais vaikka estää onnettomuuksia. No aika kauan sais seistä jossain tienreunassa ennen kuin nähtäis kolareita. Tai mitä jos seurattais vaikka itteemme? Tosi outo idea. Katsottaisiin, että mitä me tehdään tunnin päästä ja sitten tehtäisikin joku eri valinta. Mitä sä tarkoitat? Ikuisuuskysymys, että juodaanko me nyt oikeasti vaan yhdet kaljat? Et jos me nähdään noilla kiikareilla, että me ollaan tilattu toiset, niin onko meidän pakko tilata toiset? Vai voitaisko me uhmata kohtaloa ja jättääkin tilaamatta? Ja jos jätettäisiin, niin mitä siitä tapahtuisi? Tulisiko siitä joku hirveä perhosvaikutus? No tuskin sillä juodaanko me yhdet vai kahdet oluet on sen suurempaa merkitystä maailmankaikkeudessa. Me voitais nyt testata, että onko meidän valinnoilla ja suunnitelmilla mitään merkitystä? Vai onko kaikki vaan niinku ennalta määrättyä tai sattumaa? Okei. Mulla olisi vähän käytännöllisempi ajatus. No? Kulunut sanonta, mutta aika on... Rahaa. Mietitääs nyt. Mitä me tehtäis? No mennään vaikka raveihin. Mennään sinne radalle tuntia ennen ensimmäistä lähtöä, katsotaan ne voittajat ja veikataan niitä. Ja 3 kärki on Scarlet Royal, Tamara Laukko ja Friendly Patriot. Tai sitten me voitaisiin selvittää pörssikurssit etukäteen. Tiedettäisiin aina, mitä kannattaa ostaa ja mitä myydä. Tai hei, entäs lotto? Onko siinä tunti välissä ennen kuin peli, joka päättyy ja arvonta alkaa? Loton peliaika päättyy 15 minuuttia ennen lottoarvontaa. Arvonta on lauantaisin kello 22.15, joten peliaika päättyy lauantaisin kello 22.00. 6, 6, 25, 25. Me tullaan tekemään aika iso tili joka lauantai. Nyt on tiistai. No mennään raveihin. Saataisko me lasku? Pitää käydä hakemaan käteistä, missähän tässä on automaatti. Hei, tuolla on se hevonen. Ja se on Pepe Wilberg!
toistui aina uudelleen. Kuiski tunturiltaan, tuli omia aikojaan. Ja kun sen mä kuulin, sun mua jälleen luulin suudelleen. Vihdoinkin mä haavekuvan, näin kauniin toteutuvan. Sinun tunsin luoksein saapuneen uudelleen. Me tullaan tekemään aika iso tili joka lauantai. Nyt on tiistai. No mennään vaikka raveihin. Vai otettaisiko toinen kierros? Enkä sitä valmis kohtaa. Saataisko me oluet